Joo, eli Hyvinkään nuorisopalveluilta ollaan ja no, kerron ensin itsestäni, niin sitten koitetaan tai Jenna kertoa itse itsestään. Ja tosiaan Jenni ja teen pelitoimintaa erityisesti, toimin pelitalon vastaavana ja sitten olen tehnyt paljon sateenkaarevaa nuorisotyötä ja esimerkiksi Hypekon tapahtumaa. Ja ollaan oltu verkossa jo vähän aikaisemminkin Netarin kautta sekä omien toimintojen ja erityisesti kerhojen osalta. Joo, ja mun nimi on Jenna, ja aika lailla toi Jennin työparina teen näitä juttuja, mitä Jennikin, mutta itse vastaan kansainvälisestä nuorisotyöstä, että se on se mun pääalueeni. Mutta Jennin oikeana kätenä pääosin hommissa mukaan. Tossa pari kuukautta sitten Suomeenkin koronatilanteen myötä tuli tämmönen poikkeustila, niin miten teillä Hyvinkäällä näkyy tää nuorisotyön muovautuminen vai muuttuuko teillä mikään? Joo, eli totta kai muuttu, koska meilläkin on ollut toimintaa niin kuin livenä eli kasvokkain. Pelitalolla on nuorisotalon sillassa tilat, joissa ollaan oltu 4 päivänä viikossa. Mutta se pohja, mille lähdettiin rakentaa sitten tätä poikkeusajan toimintaa, on ollut sitten jo meille melkein koko työyhteisö tuttu alusta. Eli meillä on Discordissa ollut sekä Hypekonin suunnittelu, oltaisikohan me oltu siellä 3 tai 4 vuotta jo, ja sitten pelitalolaisilla on ollut oma Discord-kanava, jota on alun perin hallinnoinut pelkästään nuoret niin, että ohjaajat on ollut siellä ohjaajaroolilla mukana. Ja nyt sitten ollaan aktiivisemmin oltu siellä, että koko työyhteisö on ollut. Ollaan totta kai laajennettu myös toimintaa. Ollaan Discordin lisäksi myös muualla, mutta myös Discordiin lisättiin. Ensin avattiin Nuorten Hyvinkää-kanava, mikä on ollut meidän joulupäivystysten jäljiltä semmoinen ohjatusti auki oleva toiminta. Ja sitten tehtiin Nuorten Tilaspotille oma kanava. Myös kerhot siirtyi Discordiin. Esimerkiksi animekerholla on nyt siellä oma palveli, missä on viikkohaasteet ja aiheeseen kuuluvia eri niin kuin keskustelulankoja. Ja meillä on tosiaan Spotin tila ja sitten myös toi Nuorten Hyvinkään on ollut sellaisia, että niitä on suljettu siksi aikaa, kun ohjaajat ei ole paikalla. Mutta Pelitalon Discord toimii sillä tavalla, että se on auki myös silloin, kun ohjaajilla ei ole työaikaa. Eli nuoret toimivat admineina tai moderaattoreina siellä silloin. Meillä on ollut myös Instalivejä muutaman kerran nytten. Pari työntekijää on niitä tehnyt tuossa poikkeusolojen aikana ja aloittivat sen ihan sellaisen niin kuin huumoripitoisena, mukavana tekemisenä nuorten kanssa. Siellä on ollut about parikymmentä nuorta paikalla aina. Ja ne on tykänneet tosi paljon, että he on vähän suunnitelleet sitä alkuun. Ja kun ne ovat tosi tuttuja toisillensa, niin on sitten pystynyt heittämään niin kuin juttuun ihan sen mukaan, että mitä sitä nyt sattuu tulemaan. Ne on pitänyt siellä kokkaushaasteita, sitten he on käynyt kävelyllä ja muuten vaan höpötelleet ja tällaisia niin kuin haastejuttuja tehneet siellä. Ovat todenneet, että 1,5 tuntia on sopiva aika, mitä nuoret jaksaa katsoa ja miten itse jaksaa sitten olla aktiivisesti siinä mukana ja näin. Et se on ollut kans tosi toimiva keino kyllä saada niitä nuoria messiin ja pieniä päivän piristyksiä tehtyä heille siihen. Sen lisäksi ollaan siis monilla eri alustoilla, niin Discordissa kuin Instagramissa ja Facebookissa ja WhatsAppissa kohdattu niin kutsuttuja yksilönuoria. Ja se tarkoittaa nuoria, jotka tulee joka niin kuin meille suoraan puhumaan tai joille ollaan jotain kautta sovittu, että me keskustellaan. Tai ollaan muuten vaan nyt kysytty kuulumisia poikkeusaikojen aikana. Ja etenkin yksilönuorissa on näkynyt se, että entiset nuoret on tullut takaisin ja koska moni on just ehtinyt muuttaa omilleen ja ehkä ollut aika itsekseen kavereiden kanssa eniten aikaa vietetty, joka nyt sitten on näkynyt, että on enemmän ollut sitä yksinäisyyttä ja yksilönuoria on kohdattu paljon. Ja sen lisäksi oltiin Habbo-hotelli tehty huone, mistä Jenna osaakin sitten kertoa. Joo, Habbo-hotelli tosiaan tehtiin huone myös nuorten, Hyvinkään nuorten tila nimellä näin päin. Ja siinä oli hyvä, että meidän esimiehellä oli vanha käyttäjä sinne, missä oli vähän koleja jäljellä ja saatiin sitten niillä osteltua huoneeseen kaiken näköistä härpäkettä ja lempainta.
Ja siellä on aina ohjaajat paikalla. Alkuun pidettiin, tai ensimmäinen viikko pidettiin silleen, että oli kahtena iltana auki. Ja sitten on ollut nyt niinku viikolla aina maanantaistorstaihin joka päivä auki. Ja se on kyllä ollut kiva, mukava tapa kohtaa sit nuoria. Siellä on välillä ollut hyvinkäläisiä nuoria. Aika lailla on ihan valtakunnallista työtä myös, mutta tärkeää myös sen osalta. Ja siellä on ihan keskustelua laidasta laitaan, että mitä nyt sattuu tulee. No, minkälaista palautetta te olette saanut nyt näissä teidän kaikissa ympäristöissä, kun te olette kohdannut ja tehnyt ohjelmaa ja niin edelleen, niin miten nuoret on suhtautunut? Nuoret on suhtautunut hyvin. Että toki semmoinen yleinen väsähdys näkyy jossain määrin, että koko aikaahan kukaan ei jaksa istua koneella. Ei me työntekijät jaksettaisi eikä jaksaisi nuoretkaan. Ja se on näkynyt siinä, että Discordissa osallistujat per ilta vaihtelee 13-40. Alkuun huudeltiin hirveästi pelaamaan nuoria ja en hirveästi meinkään lähtenyt pelaamaan. Ja sitten välillä kun se idea tulee nuorilta, niin meillä on yli 10 pelaamassa samaa peliä. Eli ollaan paljon myös verkoyli pelattu, ollaan pelattu Lolia, eli League of Legendsia, ja Minecraftia, ja piirejä arvaata, ja Air Console on testailtu, ja hyvin erilaisia juttuja, ja nuoret on lähtenyt niihin vaihtelevasti mukaan, että jos kuu ja tähdet on ollut oikeassa asennossa, niin sittenhän sitä on tehty montakin tuntia putkeen, ja tuossa Discordissa, etenkin Pelitalon Discordissa, näkyy semmoinen yhteisöllisyys, koska nuorilla on tosiaan siellä niitä admin-oikeuksia, joka näkyy sitten siinä, että tavallaan he kokevat olevansa tärkeässä roolissa, että se on heidän ja meidän yhteinen alusta, jolloin myös sitten on pystytty pitää se turvallisesti auki myös vuorokauden ympäri. Pari kertaa siellä on häslinkiä meinannut olla, mutta nuoret on siihen hyvin reippaasti ja ihan fiksustikin puuttunut, että sitten on sanottu, että nyt koita pieni tehdä meille se sääntökanava, että nämä uudet ei tiedä säännöistä ja nyt poistettiin viestejä, koska ei ymmärretty, niin poistettiin muuta ja se on toiminut tosi hyvin, koska kun nuorille antaa myös sitä vastuuta, niin se myös tuo heille paljon sisältöä, että he kokee sitten kuuluvansa suuremmin siihen hommaan. Ei ole tavallaan pelkästään niin kuin heille tarjottu, vaan he pääsevät itse toteuttaa. Kyllä. Habossa on tullut paljon ihmettelyä siitä, että tätäkö te nyt oikeasti teette työksenne ja täälläkö te nyt oikeasti olette ja jotenkin, että niin kun, mistä te tuutte ja ootteko te niin kun nuoriso-ohjaajia vai mitä te olette. Ja tällaista. Sitten ollaan keskusteltu fiksusti nuorten kanssa siitä, että joo, että itse asiassa tämä on sitä, mitä me tällä hetkellä tehdään työksemme kotoa käsin, että kun tiloja ei voi pitää auki, niin tämä on nyt virtuaalinen tila ja Habossa se on vielä mun mielestä kiva, kun se on oikeasti huone ja tila, mikä siinä on. Ja jossa voi oikeasti sitten juoda virtuaalikahvia ja käydä uimassa uima-altaassa ja muuta sellaista. Miten te päädyitte näihin ympäristöihin, joissa te nyt toimitte, niin miten ne on valikoitunut? Habboon saatiin ideaa siitä, että Järvenpäällä oli Habossa toimintaa ja sitten pari meidän ohjaaja meni tutustumaan sinne heidän tilaa ja mietti sit siitä samalla, että vitsi, että pitäisikö tehdä oma tila ja päädyttiin sitten sinne ja Insta-liveissä aika sellainen, se tuli aika alkuun jo itse asiassa ideana, että vitsi, että niitä livejä pystyisi pitämään ja tekemään, että nehän olisi hauskoja ja sitten jonkun ajan päästä, niin siihen tartuttiin oikein kunnolla ja sitten ne on nyt lähtenyt pyörimään. Joo, kyllä. Et meillähän on annettu siis niin sanotusti täysin vapaat kädet. Eli on luotettu ohjaajien taitoon ja rohkeuteen kokeilla eri asioita. Että Discord oli siitä luonnollinen alusta, että siellä oltiin jo ennen poikkeusaikoja, joten nuoria ei tarvinnut tyhjästä haalia. Siellä toimi Pelitalon Discordissa, oli, en voi väittää, että suuri osa Pelitalolta, mutta ainakin hyvä prosentti pelitalolaisia. Nuorten Hyvinkään kautta oli niitä, jotka on osallistunut joulut-chattiin ja muistelisit, että meillä on jonain toisenakin jo pyhäpäivänä ollut. On ollut toisenakin aikana, kyllä. Se auki. Kyllä, mutta että sitä on testattu, niin sitä kautta oli osakseen tuttu alusta nuorille. Ja sehän siinä onkin siis näkynyt, että meillähän on suunnilleen siis samoissa kohdattujen nuorten lukumäärä nyt poikkeusaikana ollut kuin talotyössä, mikä oli meidän työntekijöillekin yllätys, mutta näin se löytyi sitten, kun tilastoitiin, että
että voidaan puhua, että samoissa lukemissa mennään. Eli alustat on ollut myös nuorille riittävän tuttuja ja ollaan riittävästi uskallettu lähteä kokeilemaan. Onko nyt poikkeusajalta jäänyt tai jääkö jotain sellaista niin kuin uutta, niin jääkö se teille ihan pysyvään käyttöön, sit jos maailma palautuu normaaliksi? Meillä on ainakin osa kerhoista toivonut, että pysytään enemmän myös verkon yli mukana. Eli etenkin sateenkaarva-toiminta on tykännyt siitä, että osa on muuttanut jo pidemmälle, että on päässyt nyt osallistumaan uudestaan mukaan. Ja uskoisin, että Instalivet on tullut jäädäkseen, koska ne on ollut myös, no joka ne on ollut paljon nyt kotona, niin ne on ollut ihan tosi hyvä piriste niin kuin jokaiselle ja nuoret on tykännyt, että saa nähdä, mitä Habolle tapahtuu, että pysyykö nuoret siellä silloinkin sitten, kun palataan töihin, mutta totta kai verkkonuorisotyö on niin kuin itsessään nyt työyhteisölle tullut tutummaksi, että meistä nyt jokainen on sitä päässyt kokeilemaan ja ollaan positiivista kuultu siitä myös niiltä työntekijöiltä, jotka ei ole aiemmin sitä työssään käyttäneet. No onko jotain sellaista, mitä mä en ole tajunnut kysyä, mitä te haluaisitte tuoda tähän niin kuin tietoisuuteen? Mikä on ollut Hyvinkään nuorisopalveluiden onnistuminen tässä poikkeusajassa? Mun mielestä se, että me ollaan oikeasti pystytty kohtaamaan saman verran nuoria kuin mitä muutenkin. Ja että ne nuoret on löytänyt ja että kun meillä on ollut sitä toimintaa jo aikaisemmin siellä verkossa, niin siellä on ollut jo valmiina niitä nuoria. Ja sitten just se, että sinne on uusia paljon löytänyt sitten mukaan myös. Ja ehkä tämmöisenä paljastuksessa, että se on myös onnistuminen, että meidän Hypekon tapahtuma peruuntui. Ensin siirrettiin, niin sitten peruuntui ja meidän konitea, eli aktiiviset vapaaehtoiset nuoret, on tekemässä kesäkuuksi erilaisia verkossa olevia tempauksia, mistä sitten tulee löytymään vaikka ja mitä meidän someista. Niin se on ainakin yksi tosi iso onnistuminen ja sitä kannattaa seurata Hypekonin kautta.